Joo ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää on tänne päivälle suoraan kuvattu ihan vaan sen takia, koska mä eilen vahingossa double uploadasin. Mun piti laittaa se KP-nyyppävideo tälle päivälle, mutta meidän on pakko nyt kuvata tää video, koska mä haluan tähän päivittäisiä videoita mahdollisimman pitkään. Ja mä en halua, että mun strikki katkee tähän, koska mulla on kuitenkin aikaa kuvata uusi video. Joten me nähdään matsien parissa, vedetään vaikka 3 peliä tällä videolla ja seuraavan peli tai seuraava video on 4 tai jotain semmoista ja se olisi sijasti kumminkin ciao. Tervetuloa ensimmäisen matsin pariin, pelaillaan tällaisessa mapissa, mä en tiedä mikä tämä mapin nimi on, mä en muista mappien nimiä. Tää on Sky Crunch ja melkein kuin Sky Cringe, niin kuin mun videotkin on cringe. Ai vittu, toi muuten sattuu. Nyt meni tunteisiin, mutta keskitytään nyt videooni ja toivottavasti tykkäätte oikeasti, jos tykkäätte, heittäkää tykkäys, heitellä kokonava. Tästä aletaan. Moi moi. Mä ensin jos typätä voidu. Noniin, jos tää nyt menee tästä ylös. Löp. Löp. Ainakin me saatiin joku tapettu. Okei, ja siitä strenalla alas tämä jätkä. Okei, syödään tää kaupalle nyt, koska mä en tiedä milloin tulee seuraava ihminen, joka haluu kuolla meille. En tiedä, mitä mä haluaisin enchanttaa. Mä en halua enchanttaa vielä mitään. Okei, kyllä mä enchanttaan mun miekoppa. Koska jos sieltä tulee joku toinen, jolla on sharp 1, niin sitten saadaan se siitä sharp 2. Ja kun me tiedetään, mistä on anvili on, niin ei silleen mitään hätää. Mut hei, keskitytään nyt vaan olennaiseen, eli kuolemaan kaikille ihmisille. Tää on se jätkä, joka oli tuolla ylhäällä. Juokse. Onko se niinku edes tosissa senä? Vai juoksee? Se näki mut. Oh god. Okei, kuoliks toi muka? Lolla, se kuoli. Oh my god, ootpa huono. Mennään tänne. Mennään vähän enchanttailla. Sharpish 1, Sharpish 1, Sharpish 2. Mikä mulla on taas projectile plot, eli otetaan tohon tollanen. Power B ja heitetään toi tohon ja swiftnessi. Oh god. Mä en kyllä muuten mene tonne. Mä menen takas tänne ylös. Koska mä tajusin, että mulla on vain yksi PR enää. Mitä? Onks nää otettu? Ei, goddammit. Ne on kaikki hajotettu. Oi kakka. Mene tänne. Eli se tuli tätä kautta, jaha. Se rikkoja. Miksi pitää rikkoa chestit? Olisi paljon hauskempi, jos sä et rikkois. Koska kuuluu boksista. Fail. Okei, no GG, kiitti kun katsoitte ensimmäisen matsin. Ja pitää seuraava. Okei, let's face it. Mä oon aika huono tässä pelissä. Mutta mä voin vaan syyttää mun FPS siihen asti, että mä saan sen uuden koneen. Okei. Koska mä oon yrittänyt tätäkin videota varmaan kuvata 20 kertaa. Not kidding, mut hei, mulle ei edes mennyt hermo vielä. Ootteks ylpeitä? Mä oon aika äkkipikänä henkilö loppujen lopuksi. Mut joo. Ouch. Okei, noin kaikki menee tonne, joten mä menen tänne. Tai siis kaikki muut meni vaan ylös. Joten mä vaan menen tänne, koska mä oon erilainen.
koira, koska niin. Okei, siitä skelet on jo. Okei, nice. Silläkin oli. Nyt meillä on kaksi creeperia. Toinen näkö just räjähti, mut. Onneksi on toinen. No niin, kukas nyt juoksee, hä? Etkä vitsi varma. Ei jumalauta! Pystyy vaan kliinata. Come on! Tää on aika epäreilu. Mä just komposin jälkeen ihan pirkuleesti. Sitten mä oon vaan kliinata. Kaksi ihmistä, come on. Okei, mennään takaisin. Kombo. Otetaan niihin nyt heti. Oh god. Silustrena. Joo, ei oo enää. Lennä! Yes! Mä saan se tapettua. Woo! Nyt on kyllä aika noobi olo, mutta ihan sama. Se ei oo tärkeetä. Jos on noobi olo, sun pitää vaan olla noobi. Se sopii sulle. Okei. Okay. Nyt kun tää tulee tästä. Jos tulee täältä, en tiedä. Kestää vielä. Lol. Okei, se oli toinen peli ja se oli aika helppo loppujen lopuksi. Mutta kiitti kun katsoitte, mennään seuraavan matsiin. Täällä me ollaan vielä kolmannen matsin parissa. Tää on oikeasti viimeinen matsi ja toivottavasti olette tykänneet videosta tähän asti. Ja nyt keskitytään vaan siihen, että me voidaan voittaa tää. Mä en tiedä. Mä sille mietin, voisin editoida tätä, mutta se on silleen vähän tyhmää se mun editointityyli, joten en mä rupea millään Sony Vegasilla karaiskaan, niin koska mun triali loppui, niin mä en sitä rupea kräkkäämään. Kyllä mulla oli trial sillä, mä käytin sitä, mutta ihan sama varmaan. Ketään ei kiinnosta, mitä mä editoin, niin mä voisin editoida vaikka Hit Film Expressiltä, mutta ketä ei silti kiinnostais. Surullista. Mut hei, mä oon käyttänyt periaatteessa koko lomaa vaan siihen, että mä pystyn kuvaamaan videota. Ja kyllä, ennen kuin. Miten se. Ei se selvinnytkö. Lol. Mä olin sille, miten se selvisi? Semmonen fightti, että noi tosta päälle ja toi tosta tohon. Okei, hyvä. Saatiin sekin tarttuu. Sille ei ollut mitään erikoista. Okei, swiftness tosta. Oho, noin. Luolla mun Silverfish rektaata. Ja mä haluan noin housut kyllä. Noin. Swiftness toinen siinä. Heppa. Oo, no niin rekta. Okei, mennään kyllä löystä vahingosradilla. GG. Kiitti kun katsoitte tämän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte yhtään, heittäkää tykkäsitte. Jatkaa kanavaa, jos et ole sitä vielä tehnyt. Mutta me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi siihen asti kumminkin. Ciao.